Hei, tänään mennään eteenpäin tässä mun kirjan lukemisessa Henkisyys uusi lähetyskenttä. Tässä on kyseessä luku 8. Peite on sydämen päällä. Peite tarkoittaa sitä, mikä estää ihmistä todella saamaan yhteyden Jumalaan, elävään Jumalaan, Jeesuksen Kristukseen, Pyhään Henkeen. Joten on syy, minkä takia mä puhun tästä, että peite on ihmisten sydämen päällä, ei niinkään mielen päällä. Luetaan tästä. Palattuani kotiin Torontoon, mielessäni liikkui monenlaisia luovia ajatuksia. Kohtasin pian Torontossakin kristittyjä, jotka olivat kokeilleet armolahjojen käyttöä omalla messuosastolla. He olivat käyneet messuilla jo ainakin pari vuotta ja kokeneet vastaanoton hyväksi. Alkoi kuulostaa siltä, että henkisyyden etsijöiden sydäntä koskettivat Pyhän Hengen antamat kokemukset, eikä pelkkä keskustelu tai väittely. Peite, joka sokaisee ihmisiä hengellisesti, on nimenomaan heidän sydämensä päällä, eikä niinkään heidän älynsä tai järkensä päällä. Usko on enemmän sydämen kuin järjen asia. Paavolin sanoin, vielä tänäänkin peite on heidän sydämensä päällä, Moosesta luettaessa. Mutta kun heidän sydämensä kääntyy Herran puoleen, peite otetaan pois. Herra on henki, ja missä Herran henki on, siellä on vapaus. Ihan kommenttina vaan, että tämä on siis uudesta testamentista kohta 2. Korintilaiskirja 3, jakeet 15-17. Ja tässä puhutaan siitä, että siellä missä Herran henki on, niin siellä on vapaus. Ja tätähän nykyaikana monet ihmiset etsii, jonkinlaista henkistä tai hengellistä vapautta. Ei mitään niin kuin pakkopaitaa tai pakkopullaa tai mitään niin kuin valmiiksi pureskeltua oppirakennelmaa tai uskonnollista systeemiä. Mutta siellä, niin kuin apostoli tässä sanoi, siellä missä Herran henki on ja vaikuttaa, niin siellä on vapaus. Tämä Raamatun kohta puhuu juutalaisista, mutta se pätee kaikkiin ihmisiin. Vuonna 1988 ollessani nuorena miehenä lähdössä Itävaltaan lähetystyöhön juutalaisten keskuudessa, Israel-työn veteraani rovasti Risto Santala muistutti minua siitä, että peite on juutalaisten sydämen eikä järjen päällä. Eivät juutalaiset ole niin tyhmiä, etteivät pysty järjellä käsittämään, miksi Jeesus on Israelin Messias. He ovat päinvastoin hyvin älykästä kansaa. Evankelista Frank Mangs kertoi aikoinaan, että kun eräs nuori mies oli tokaissut järkensä olevan liian terävä evankeliumin uskomiseen, Mangs oli vastannut, että kenties hänen oma tuntonsa on liian tylsä. Kun ihminen tulee aidosti uskoon, se vaikuttaa häneen kokonaisvaltaisesti. Mieli ja sielu alkavat kokea hengen muuttavaa työtä. Me muutumme mielemme uudistumisen kautta. 2. Korintilaiskirja 4, 2-4 jakeet. Tuomalla julki totuuden, me suosittelemme itseämme Jumalan edessä jokaisen ihmisen omalle tunnolle. Jos evankeliumimme on peitossa, peite on niissä, jotka joutuvat kadotukseen, niissä epäuskoisissa, joiden mielet tämän maailman Jumala on sokaissut, niin ettei heille loista se valo, joka lähtee Kristuksen kirkkauden evankeliumista.
Olen kuitenkin vakuuttunut siitä, että omatunto ja ihmisen henki ovat nimenomaan sydämen aluetta. Tämän maailman Jumala, eli paholainen, on sokaissut epäuskoiset. Kun se valo, joka lähtee evankeliumista, pääsee murtautumaan sydämen ja mielen pimeyteen, ihmisen omatunto alkaa toimia Jumalan tarkoittamalla tavalla. Kristuksen kirkkauden evankeliumi on uutta luova, parantava ja vapauttava voima. Sellaista voimaa ja todellisuutta kaipaavat yhtä lailla kaukaiset viidakkoheimot, maailman suurkaupunkien myllyssä elävät, kuin myös jälkimodernit henkisyyden tavoittelijat. Jumala on pannut iankaikkisuuden kaikkien ihmisten sydämeen, ja sitä ihmiskunta kaipaa ja hapuillen etsii. Itsellä on halu ja toive ja rukous nähdä sellainen Jeesus-vallankumous, niin kuin tämä pari vuotta sitten ilmestynyt elokuva, amerikkalainen elokuva, oli nimeltään Jesus Revolution, joka kertoo siitä 60-70-luvun hippiherätyksestä. Silloin oli paljon hippejä, jotka tuli sitten, monet heistä siis uskoon Jeesukseen, ja heistä tuli tämmöisiä Jeesus-hippejä, eli Jeesuksen seuraajia. Sen elokuvan ohella on hyvä myös lukea kirja, joka kertoo, siis tämä on niin kuin oma elämäkerta, tämä kuvassa oleva Lonnie Frisbee oli nimenomaan se hippisaarnaaja, josta siinä elokuvassa kerrotaan hänen tarinaa. Ja se oli hyvin voimakasta ja radikaalia, pyhässä hengessä radikaalia aikaa, jolloin ihmisiä tuli vaan uskoon, koska oli sellainen ilmapiiri. Niin kuin tämä Lonnie, hän sanoi, että hän saattoi siellä mennä vaan johonkin puistoon tai rannalla ja vaan alkaa puhumaan ja ihmisiä alkoi kerääntyä ympärille ja monet heistä tuli ihan niin kuin helposti uskoon siinä pyhän hengen ilmapiirissä ja herätyksen ilmapiirissä. Joten saakoon tällainen levitä ja vaikuttaa todella monien ihmisten elämässä ja myös henkisten etsijöiden, uushenkisten etsijöiden elämässä, koska kaikkein paras juttu, mitä voi tapahtua, on se, että se etsintä ja haparointi saa loppua ja ihminen saa löytää elävän yhteyden itsensä Jeesukseen. Joten se on kaikkein parasta, mitä voi tapahtua näissä kuvioissa. Ja sitten alkaa tapahtua sellaisia asioita, niin kuin vaikka tämän Lonnie Frisbeen elämässä ja Jeesus vallankumouksessa silloin aikanaan tapahtui, että monilla se jano, mikä on ollut siellä sisällä, niin se löytää kanavan ja ihmiset pääsee yhteyteen Jeesuksen kanssa ja pyhä henki tulee silloin näiden ihmisten elämään niin, että he itse saa kokea ihmeellistä elämän yhteyttä Jumalan kanssa ja tapahtuu Jeesuksen nimen kautta ihmeitä. Ihmisiä parantuu sairauksista ja vapautuu demonihengistä ja tapahtuu monenlaisia ihmeitä, jotka on aina Jumalan läsnäolon ja Jumalan valtakunnan todellisuuden merkkejä. Sen tähden me kristittyinä puhutaan ihmeistä ja merkeistä. Puhutaan myös tunnustusteoista. Nämä on kaikki tämmöisiä tekoja, voimavaikutuksia pyhältä hengeltä, jotka on merkkejä siitä, että Jumalan valtakunta on ja vaikuttaa. Ja Jeesuksen läsnäolo on todellisuutta siinä hetkessä. Joten jos olet tullut uskoon sieltä uushenkisyyden parista, niin etsi ja tavoittele todellista, puhdasta, aitoa yhteyttä Jeesuksen Kristukseen. Ei siis mihinkään niin sanottuun Jeesukseen, joka on vain yksi valaistuneista mestareista tai jonkinlainen guru. Jeesuksen hauta on tyhjä. Gurujen haudoissa on ne
edesmenneiden ihmisten luut, mutta Jeesuksen hauta siellä Israelissa on tyhjä. Joten kyseessä on vähän niin kuin erilainen asia, mutta sä voit tämän yhteyden saada Jeesukseen, vaikka olisit edelleen mukana uushenkisyydessä, erilaisissa modaliteeteissa siellä, niin sä voit kääntyä Jeesuksen puoleen, se tapahtuu hengessä, ihan sieltä sydämestä, puhua Jeesukselle ja sanoa, että hei, mä haluan oppia todella tuntemaan sinua, että mä haluan saada yhteyden sinuun ja sen elämän, jonka sä oot tarkoittanut minua varten. Jos sen tekee sydämestään, niin se tapahtuu ja toteutuu. Joten ole yhteydessä, jos on mitään kysymyksiä. Ja myös samalla tykkää tästä tai tule tilaajaksi tähän mun YouTube-kanavalle ja tykkää näistä videoista. Lähetä viestiä, jos on mitään kysyttävää tai haluat keskusteluyhteyttä minuun päin, niin ota ihan rohkeasti yhteyttä. Ja myös samalla voin edelleen sanoa, että kannattaa tilata tämä mun kirja. Siinä YouTube-kanavalla on tämän kirjan tilausohjeet myös. Okei, ensi kertaan.